Attenzione per i ragazzi, raulipeikään ilmaisen kotkutaan ja herää television vieratta ja omainen sitten työksessään muuten viimeistään keikka hyviä tarkkoja marattana kauaisena kuinka Marko Sekaa että Andre Körppälän kootaan rouva presidentille Kaljolaiduna. Ilmeistä vaattelee osa tulee ja Ilmeistä tulee ja kannuilla kohdalta numero 150. Numero 150. Kiinni arvalaistuu. Thank you.